Wow, wow, wow. Tulee ihan nostalginen fiilis, kun lähdetään tekemään teille Black Ops 4 videoa. Suurin osa teistä ei muista tai tiedä sitä, että mun kanava on lähtenyt joskus kodilla liikkeelle. Mä oon ollut silloin tosimoinen kodijonne, jos näin voi sanoa. Elikkä pelasin kodin ja kuvailin videoon ja tein semmosia erilaisia kommentaroja ja mä selostin sitten kaiken näköistä päälle ja kertoilin erilaisia tarinoita. Ja osa teistä varmaan muistaa sen, että mä kertoilin vähän energiajuomista ja niitähän mä juon vieläkin. Vieläkään mä en oo ite oppinut, joskaan mun vähän vähentää tätä tärinää. Mutta tää auttaa, kun lähdetään pelaamaan tätä Black Ops 4 teidän kanssa tänään. Jotkut ehkä saattaa muistaa semmoset community-kanavat. Ne oli kovaa huutoa silloin ja sinne kun sait videon, niin sit alkoi niitä tilaajia napsu. Ja mähän sain sitten jossain vaiheessa mun videoit Suomen Pelaajat-kanavalle ja tilaajiakin alkoi tippumaan. Ja muistan, kun saatiin ensimmäinen 1000 ja päästi johonkin 1600 tilaajaan, se tuntui niin siistiltä. Ja silloin tosiaan vaan pelattiin kodiin ja kuvailtiin sitä ja tehtiin siitä videoita. Black Ops 1 oli sellainen peli, mistä me lähdettiin ensimmäistä kertaa kai sitten kuvailee kodia mun tube-kanavalle. Se oli silloin aika uusi juttu ja sitä tuli piistattu kavereitten kanssa. MV3 tuli kuvioihin ja sitä tuli piistattu vielä enemmän kavereitten kanssa. Ja siitä tuli varmaan muutamia videoitakin sitten ehkä. Mutta ajattelin, että voitais tehdä nyt sitten paluu tonne juurille. Tehdään ainakin yksi video Black Ops 4:sesta. Tässä tällä hetkellä pyörii jotain mun surkeat gameplayt taustalla. Nimittäin mä en oo pelannut PC:llä sitten MV1:n aikojen jälkeen niin kodia. Ja tää on nyt sitten ensimmäinen kodi, minkä mä oon oikeastaan ostanut PC:lle. Ja nyt tehdään sitten samalla myös tän pelisarjan pariin tämmönen paluu. Koska mä oon nyt varmaan pelannut tätä Black Ops 4 enemmän kuin mitään muuta kodia, minkä mä oon ostanut. Ja yleensä mä en edes oo ostanut noit kodeen julkaisussa. Että tää on nyt ainoa sitten, minkä mä oon ostanut ja ollut hypeissänikin tästä. Ja täytyy sanoa, se mitä mä oon nyt pelannut, niin oon tykännyt tosi paljon Black Ops 4:sesta. Blackouttia en oo vielä ihan kauheasti testannut. Kaksi peliä oon vaan pelannut ja varmaan ehkä 3 tai 4 tappoa on yhteensä saanut siellä. Tuntuu alkuun vähän vaikea, että mä ajattelin, että mä opettelen hetken aikaa multiplayeria ja katellaan sitten, että kuinka hyvin toi lähtee toi Blackoutti. Ja nyt kommentti tonne alas, että haluisitko mahdollisesti ehkä nähdä tosta Blackoutista jotain videoa mun kanavalla. Se voisi olla mahdollista. Nimittäin ei ole tuota Forttia tullut vähän aikaa pelattua. Mä oon nyt pelannut BO4 ja sitten CS. Ja CS:stä mä kuvasin yhden videon, mut se lensi roskakoriin, sori siitä. No tosiaan voitais ihan lähteä nyt tämmöstä jotain live-kommentaryä sitten vetää ekaa kertaa kattoo, miten tää menee. Joo, tästä sitä lähettäis. Mä täällä Nomadin yleensä tykkään pelailla ja tän mä otan jälleen kerran. Tosiaan mappi näs Lums ja tää on PO2 vai missä tää nyt sit ikinä olikaan. Ja tää on joskus tullut pelattu ja sieltä tuli jo joku selkää. Joo, koetaan lähteä tällään rennolta vaan tykittelee. Mä en oo tosiaan mikään kauhean kova snipu, kun mä oon paljon pelaillu, mutta tykkään pelaa tää snipulia. Oon onnistunut saamaan ihan siistejä räkejäkin muutaman, että katsotaan nyt mitä tästä tulee. Ja pintit vielä on vähän hukas tässä pelissä, että mun pitää pintaa toi hiilaus ja puukotus eri nappuloihin toisinpäin. Tuntuu ehkä luontevammalta. Älä tuu selkään, tulihan se selkään. Älä! Sieltä yks. Olisiko siitä toinen? Ai ei se oma kuollutkaan. Täällä on vihu. Täälläkin on joku. Siinä on vähän enemmän. Osuin. Täälläkin on 2 äijää. Äkkiä hiili tosta noin. Otetaan vähän täkei pois ja sieltä pari lisää. Vähän kun saadaan semmonen tägejo. En saanut nouskopetettua tätä. Toi olisi ollut nätti, kun olisi saanut vielä ton tosta. Toi sai ihan ilma, siis pääsi plänkkää. Tää vaan puske. Mutta tässä ei ole ihan kauheasti noit vihuja. Ammutaas toi tuolta. Jää, se oli vikatikki ampuu toi, kun sieltä tuli vihu. Saatiin me se. Nyt vähän ruutu tärisee. Miten mä ammuin tosta ohi? Pakko lataa välissä. Sain mä sen toisen, mutta en mä sitä toista saanut. Pitäin vissiin ampua se toinen sitten.
Just kerkäs se toinen tulla hutkimaan siihen. Sieltä nopee flikki. Ei, osuttiinko? Ah, mitä? Joo, mä oon botti tässä nipunkaan vielä, mutta... Tos on yksi. Mitä mä oon osunut? Ah, se oli oma. Huijasit vaan oma kiitti. Aikä! Noniin. Kukaan ei tiedä yhtään mitä me tehdään. Me ollaan yhdessä samassa bussissa ihan koko ajan nyt. Pitäis ottaa tää kontrolli haltuun tästä mapista. Siinä on mesma. Maini, mä luulin, että se ei räjäytä mua. Se oma juoksi siitä läpi, mutta onko siellä sitten joku perkki? Että se ei kuollut siihen vai mikä oli? Pelastetaan oma. Ada taas tähän väliin ja nyt koetaan hunttaa niitä frageja sitten. Ai oma tulee taas sieltä. Tää tulee vihu. Sitten mä ammuin tosta ohi. Nyt me saatiin vastoin doko ja sit tää loppuu tää peli. Just kun mä lähden biistaa. Ei mikään kauheen kova. 18 tappoa ja 11 kuolemaa. Ois voinut paljon paremminkin mennä jos ei oltais pelattu kuin botti. Kuvaillaan nyt sit vielä toinen peli, koska toi ensimmäinen peli oli aika parssi. Nyt lähtee biistaan nyt. Ja nyt on sellainen mappi, mitä mä en ole ihan kauheasti pelannut, enkä mä tiedä näitä kaikkia mappien nimiä. Ja mä en tiedä, onko mä pelannut kaikkia karttoja, mitä tässä pelissä on. Ehkä mä oon. Nyt on kiire. Snipul mennään vielä yhden kerran. Tosiaan aion harjoitella paljon tässä niputtamista. Tää on ihan kivaa sit, kun se lähtee. Sit kun se lähtee, niin se on tosi jännää. Ja... Aika ilmatteeksi sai tulla tohon. Mitä mä ammuin tosta ohi? Hitmarkki! Mä oon buildannut tää aseen silleen, ettei pitäis tulla paljon hitmarkkeja, mutta näköjään sieltä tuli semmonen. Aika paha. Niitä ois saatu heti kolme äijää. Puoli ilmasiksi. Piippa. Ai se oli siinä! Mitä mä en nähny sitä? Kolme äijää! Vähän liikaa äijii mun makuun tossa kyllä nytten ja kun lähdettiin vielä sitten puskemaan. Mitä mä ammun tosta ohi? Kippari, kippari, keskity tähän pelaamiseen, äläkä siihen puhumiseen. Lässyttämiseen. Ja tää tulee mun päälle. Täh? Semmonen virhe on tapahtunut, että Lightning Strike ei tuu mun niskaa. Sieltä yksi heti otetaan vähän hiiliä, lähdetään kohta hakee. Siellä on lisää vihua, se oli oma. Ei oo se vihu. Olisit se siin ees silleen, että mä pystyn ampuun melkein. Kohta tulee selkää ja joku, kun mä hinataan tässä niinkaan. Mitä toi ukko sätii tos? Mitä? Tuo on lens tos. Okei. Okay. Mitä? Mä sain yhden kurin muuten kaksi. Ja sit siitä tulee just joku. Oo! Okei. Okay. Tommoseen noobituubi on aina niin kiva kuolla. Mä oon vaan pyörinyt tää mapin laidoilla. Siit ilmaset päästiin selkään tuon toista kaveriin. Ja jos tosta nyt tulis suora... Hitmarkki, oot sä tosissas? Hitmarkki meni ton aidan läpi, mut se ei kuollu. Ammun ohi! Mitä? Mä oon botti, mä tiedän. Se oli ilmanen toi jätkä. Otla muuten selkää kohti joku. Mitä mä ammuin tosta? Ja nous kopeki vielä ohi. Ei saisi panikoida to snipunkaan. Se on vähän mun ongelma tässä pelissä. Tää on niin nopea tempos, kun tottunut tohon CS:ään ylemmäs. Se on se suurin ongelma tässä vielä. Eiköhän se jossain vaiheessa lähe. Siitä lähti helpot kaksi. Oi vitsi, mikä tykki toi on? Toi on tommonen sentrikani. Tota pitää varoa. En mä tajunnu ollenkaan. Mitä? Voiks tuotki tulla? Voi. Ja nyt tulee selkää. Saatiin se, mut sit se toinen piikkas heti samaan aikaan sieltä. Ja sit tuli selkää mua. Nyt me saatiin toi doko. Se vois ottaa nyt mulle muutama ilmaisen frackin, kun me ollaan niin paljon häviöllä.
ja varmaan bracketkin näyttää puhtaasti miinusta. Kyllä pari ihan siistiä on tullut, mutta ei mitään kauhean hienoa. Ehkä sit seuraavalle videolle, jos haluatte vielä nähdä. Sniputetaan. Okei, kaksi kutia ohi. Sit sieltä tulee kylkeä. Kiitti koira, kiitti koira. Ei sit! Mitä tapahtui just? Patasin, hyppäsin yli ja tajusin. Älkää sanoko mitä, älkää sanoko mitä. Mä tiedän. Sää vihu hakee care package. Sieltä päästään, täältä sais nyt ilmasi. Spawnit käyt auto-omaa! Tosta pääsis ehkä selkäänkin. Äkkiin. Katsotaan päästä mitään tsippa. Vitsi nyt joka puolelle vihuja. Ja mä kuolen ainoastaan. Aina toho. Aina kun joku ampuu jostain. Ainoa ulko, ketä kuolee, se on minä. Tai niin musta ainakin tuntuu. Onks tää vi... Semmonen. Helppo häviö nyt ainakin. Molemmat pelit hävittiin. Jos tykkäsitte kipparin huonoista sniputaidoista tai haluatte nähdä lisää Black Opsia, voidaan tehdä sitten paljon erilaisia videoita, mä voin näyttää mun klassei yömmäs käydä vähän jotain juttuja läpi. Sit kun mä oon vähän oppinut tätä peliä enemmän. Tää on tämmönen ensipurasu teidän kanssa. Taidaan olla nyt ehkä 34-35 levunen. Ja mä oon tänään ottanut jo muutaman levun kuin Tupla XP Weekendin. Ei tässä mitään muut meikään kiittää, kuittaa, jatkaa biistaamista. Se on moro!